Tänään tosiaan kalenterista löytyy tämmönen Jason Paulin liike. Palmspinnistä tämmönen selkäkiepsahdus. Ja olen aikaisemminkin tätä testannut, joten päätin kokeilla sitä myös toiselle puolelle. Ja huomasin, että tuonne oikean käden kautta palmspinniin pyörähtäminen ja selälle meno olikin yllättävän haastavaa. Mutta sieltä se lopulta pyörähti. Tosiaan melko simppeli liike kyseessä, niin voitte kaikki lähteä testaamaan tätä näin lähimmälle kaltevalle pinnalle. Nyt pystyy tekemään myös pallon päällä. Ja mulla oli tarkoitus tehdä tää tämmösen opeisen pallon päällä tuolla Jätkäsaaressa, mutta valitettavasti se oli lasten valloittama, niin pitää säästää sen toiselle kertaan. Semisimppeli tehdä, mutta en ole vielä nähnyt kauhean monen tyypin tekemään tätä laineissa. Toki Jason Paulia lukuun ottamatta. En muuta kuin testaamaan ja huomioon taas uutta liikettä kehittää.